No mä oon Henna. Ja mä oon Joni ja me edustetaan Kirkko keskellämme -ryhmää. Tärkeä tehtävä on luoda ihmisten arkeen vakautta sekä uskoa tulevaisuuteen ja sen lisäksi tarjota tilaisuuksia ja paikkoja kokoontua yhteen. Kyllä, kaiken ikäisille seurakunnan jäsenille ja semmoisella reseptillä, että toivoa, turvaa, tulevaisuuden uskoa ja hengellistä sanomaa, niin sillä voidaan sekä yhteiskunnan että yksilön tasolla hälventää ja vähentää sitä yksinäisyyttä ja ahdistusta ja epämääräisyyden tunnetta, mitä meillä kaikilla varmasti on. Ja päästään sitten askel kerrallaan kohti sitä sisäistä rauhaa, mikä meillä myöskin varmaan kaikilla tavoitteena ja toiveena on saavuttaa. No, lähimmäisen rakkaus, se on arvoista varmasti se tärkein ja määrittävin. Ja sitten se, että me toki tiedostamme kaikki se, että meissä ihmisissä on se hengellinen puoli ja sen tiedostaminen ja sen tukeminen, se on tosi tärkeää, niin kuin uskonnonvapaus sallitaan totta kai. Ja 10 käskyä, ne on aina semmoinen hyvä ohjenuora elämässä, tänä päivänäkin. Ja lisäksi suvaitsevaisuus on tärkeää, eli seurakunnan pitäisi pitää ovensa avoinna kaikille, niillekin, jotka on ehkä vielä uskossaan epävarmoja. Varmasti yhteistyö, eli tiivis yhteistyö nyt toimintansa aloittavan hyvinvointialueen kanssa ja sitten entistäkin tiiviimpi yhteistyö Pirkkalan kunnan kanssa, koska seurakunnalla on varmasti paljon tarjottavaa ennaltaehkäisevien palveluiden tuottajana. Ja lapsiperheet, nuoret, vanhukset ja kriisialueilta tulevat tarvitsevat konkreettista apua. Ja sen lisäksi kannattaa kiinnittää huomiota parisuhdetyöhön. Kyllä, eli usko, toivo ja rakkaus, niin se me haluttaisiin kuulla ja nähdä niin konkreettisesti kuin sitten puheissa ensi valtuustokaudella.